Hämmästyttävää. Tilaisuus pääsee alkamaan aivan ajallaan. Koska tuossa aulassa ei näyttänyt olevan enää tulijoita, niin mä ehdotan, että aloitetaan jopa minuuttia etuajassa tässä. Tervetuloa tähän Open Knowledge Finlandin seminaarin teemalla My Data ja tietosuojasääntely, uhka vai mahdollisuus. Nimeni on Jouni Lähteenmäki ja toimin isäntänä OP Pohjolan puolelta. Olemme tarjonneet tilan seminaarin käyttöön, koska olemme tunnistaneet merkittävän muutoksen olevan käynnistymässä. Digitaalinen murros on etenemässä uuteen vaiheeseen ja haluamme ymmärtää paremmin taustalla vaikuttavia muutosvoimia ja miten ne vaikuttavat toimintamme kehittämiseen. Erityisesti mitä uusia mahdollisuuksia se antaa arvon tuottamiseen asiakkaillemme, sekä henkilöille että yrityksille. Finanssipalvelut ovat luonteeltaan digitaalisia, ja siksi digitalisaation eteneminen luo erityisesti mahdollisuuksia niiden kehittämiseen, mutta myös haasteita. Perinteisiä finanssipalveluita haastetaan samanaikaisesti kolmelta suunnalta. EU-sääntely on uudistumassa kilpailun lisäämiseksi ja kuluttajan aseman vahvistamiseksi. Toiseksi, erinomaisiin digitaalisiin palveluihin tottuneet asiakkaat vaativat jatkuvasti parempaa palvelua. Kolmanneksi, finanssitaloja haastamaan on noussut aivan uuden tyyppisiä ketteriä toimijoita. Haasteisiin vastaaminen edellyttää uudistumista, yhteistyötä muiden toimijoiden kanssa ja ekosysteemien rakentamista. Tavoitteemme on muuntua aktiiviseksi asiakkaan arkielämän helpottajaksi, mikä merkitsee johtavan roolin ottamista uusissa ekosysteemeissä. Haluamme olla mukana rakentamassa yhdessä tulevia suomalaisia menestystarinoita. Toisena sponsorina tässä tilaisuudessa on liikenne- ja viestintäministeriö, joka tarjoaa nämä illan tarjoulut. Ja seuraavaksi voisinkin antaa puheenvuoron Open Knowledge Foundationin edustajille, jotka kertovat sitten, miten tämä varsinainen ohjelma tästä etenee. Ja, kiitos. Vielä kerran tervetuloa. Hei, mun nimi on Antti Poikola ja olen Open Knowledge Foundationin Suomen osaston puheenjohtaja ja erittäin iloinen nähdessäni täällä tämän joukon ihmisiä ja tosi paljon kiitoksia OP Pohjolalle tästä mahdollisuudesta tulla tänne näihin tiloihin ja tietysti LVM:lle tarjoiluista ja sen lisäksi vielä Suomen Lontoon instituutille, joka lennätti meidän brittivieraan William Heathin tänne paikalle. Mä kerron ihan lyhykäisesti taustasta, että miten tähän tilaisuuteen on päädytty, eli Open Knowledge Finland pyrkii edistämään avointa tietoa ja avoimen tiedon hyödyntämistä kaikilla keinoilla. Ja siitä on edetty sitten pienen mutkan kautta tähän henkilökohtaisen datan parempaan hyödynnettävyyteen. Eli avoimesta datasta, kun puhutaan, siitä nykyisin puhutaan jo hallitusohjelmaa myöten, niin silloin ei tietenkään puhuta siitä, että meidän henkilökohtainen data avattaisiin tuonne vaan nettiin kaikkien käytettäväksi. Siinä on ihan selkeä linja, mutta tosi suuri osa siitä datasta, mikä olisi mielenkiintoista, sanotaan nyt vaikka liiketoiminnan kannalta, palveluiden kehittämisestä, se liittyy meihin itteemme, koska ihmiset on niitä asiakkaita, ihmisiin liittyvä data on kiinnostavaa siinä mielessä, joten tätä rajanvetoa avoimen datan ja henkilökohtaisen datan välillä ei pidä ehkä sit kuitenkaan pitää liian tiukkana, että tämä yksityisen datan hyödyntäminen, siinä on jonkin verran aika loogisiakin yhteyksiä siihen avoimen datan filosofiaan. Avoimella datalla tarkoitetaan sellaista dataa, joka on laillisesti ja teknisesti maksutta kenen tahansa käytettävissä, mihin tahansa tarkoitukseen, lailliseen tarkoitukseen ja uudelleen jaettavissa. Ja My Data on vähän niin kuin avoin data siinä mielessä, että se on teknisesti ja laillisesti
uudelleen käytettävissä minulle itselleni. Eli kun mä vingutan vaikka jotain bonuskorttia tai mä käyn kirjastossa ja mun kirjaston lainaushistoria tallentuu sinne tai mä käyn lääkärissä ja mun terveysdatat menee sinne tai mä käytän jotain askelmittaria, mitä sitä näyttää, 2500 askelta tänään, että se askeldata on mulle itselleni käytettävissä. Se ei ole suoraan avointa kaikille, mutta mä saan päättää, mihin se menee. Eli tämä filosofia siitä, että avoin data on kaikkien käytettävissä kaikkiin tarkoituksiin, niin MyData on minun käytettävissä, minun päätettävissä. Ja tästä lähtökohdasta OpenOIT Finlandissa toimii MyData-työryhmä. Ehkä pieni käsiviittaus, kuka kokee kuuluvansa tähän työryhmään? No niin, aika moni. Tämä on hyvä kysymys, koska työryhmä on avoin, sillä ei ole määriteltyä jäsenyyttä, mutta on olemassa viestintäkanavat, joita pitkin tätä nyt on vuoden verran suurin piirtein pohjustettu tätä aihetta ja tultu siihen tulokseen, että olisi hyvä koota isompi yleisö tälle. Ja tämä liittyy aivan keskeisesti EU:n tietosuojasääntelyn uudistamiseen, mistä meillä on Nils Turvalds tulossa puhumaan, ja sitten toisaalta myös näihin liiketaloudellisiin mahdollisuuksiin ja siihen, että mitä tämä tarjoaa ehkä Suomelle tulevaisuudessa. Ja siinä vähän esimerkkiä Briteistä. Tänään jo multa kysyttiin ennen tämän seminaarin alkua, että no mikä maa, missä ollaan kaikkein niin kuin maailman huippu edelläkävijöitä tässä. Mun tulkinta on se, että vielä ei ole noita johtopaikkoja jaettu, että tässä on suhteellisen uuden asian äärellä liikkeellä monetkin maat ja paikat, mutta tämä porukka täällä yhtenä. Ja mä toivotan kaikki OKF:n puolesta tervetulleeksi ja tosiaan myös tervetulleeksi tähän ryhmään, jos haluaa, että ensi kerran voi viitata silleen orvosti, että mä ehkä kuulun tähän ryhmään, niin tuolta linkistä pääsee tutustumaan. Kiitos. Yes. No niin, mä oon Ossi Kuittinen ja mä oon yksi tällainen maihata romantikko. Mika Pantsar kirjoitti 4.4. Kauppalehteen sellaisen artikkelin, että on tämmöisiä hörhöjä, jotka uskoo, että avoin ja MyData pelastaa maailman, niin mä oon yksi niistä hölmöistä. Ja mä oikeasti uskon siihen, että jos me katsotaan, miten tämä maailma on menossa, mitä meidän teknologia vie, niin teknologiahan vie ja poliitikot ihmettelee, no mikä ei ihmettele, vaan yrittää vaikuttaa. Ja musta tuntuu, että ihmisyys katoaa. Ja tämä on niinku sellainen, mikä mua teknologia on vaivannut pitkään, että miksi me tehdään sellaista maailmaa, jossa teknologia vie ja nämä humanismin ja luonnon ongelmat jää ratkaisematta. Ja onneksi tänne tuli tämä Open Knowledge Foundation Suomeen, jossa ruvettiin miettimään, että miten sitä tietoa pitäisi johtaa. Ja itse asiassa 2 vuotta sitten William Heath piti esityksen tällaisessa Open Data Festivaalissa, ja hän kertoi sitä, että kaikkein arvokkain tieto on minun tieto. Et ihmisen oman elämän kannalta kaikkein arvokkain tieto on se. Sitten mä oon valmis maksaa, sitä mä suojelen. Se julkinen avoin tieto on nice and funny, mutta se, että kenelle mä luovutan asiakkuuteni, on niinku mun kannalta iso juttu ja sen bisneksen kannalta. Ja tässä niinku, että, ja tää niinku muuttaa sen hyvin mielenkiintoiseksi, millaisia bisnesrakenteita meillä tulee. Nyt kehitys menee siihen, että jolloin eniten dataa, silloin eniten markkina-arvoa ja se kahmii vaan lisää asiakkuuksia. Ja me katsotaan suomalaista yrityskenttää, niin onko tämä kenelläkään oikeastaan paljon asiakkaita? No Rovio on vissiin muutama 100 miljoonaa, Supercell on 2 pelifirmaa, joilla on niinku asiakkaita. Muut on tää pienessä Suomessa muutamia ehkä miljoonia asiakkaita. Eli Suomi katoaa niinku taloudellisesti merkittävänä toimijana, ellei me tehdä jotain. Ja nyt tässä on tämä murros menossa. Eli talous on luottamusbisnestä, ja mulla on todella tärkeää, että mä luotan siihen digitaaliseen infrastruktuuriin, ennen kuin mä annan sen datan. Ja nyt mun mielestä tämä on se paikka, missä me voidaan niinku ruveta luoda sitä Suomi-strategiaa. Eilen juteltiin Williamin kanssa, mitä tehdään Englannissa. Siellä on julistettu, että me ollaan leading tässä MyDatassa, mutta ei siellä ole yritykset lähtenyt mukaan.
Et nyt me yritetään saada yritykset tähän mukaan, että tämä ei ole enää aktivistien ja romantiikkojen juttu. Tämä on hyvää bisnestä saada paljon asiakkaita. Eli jos on hyvät maidatarat, koska saat myös paljon asiakkaita. Ja nyt me yritetään saada tästä tilaisuudesta mahdollisimman interaktiivinen ja ruvetaan heti harjoittelemaan sitä, että me testataan nyt, että tiedättekö te, miten se maidata on. Ja Kaitsu pyörittää tuossa pienen pollin. Opastat se, miten se toimii. Joo, hei kaikille, mun nimi on Kuikkanimen Kaitsu, mä oon kanssa maidatarjotyöryhmässä. Me halutaan käydä tätä keskustelua, koska tämä on hirveän kriittistä, että niinku eri perspektiivit tulee esille ja saadaan mahdollisimman laaja katsanto ja aktivoitua ihmisiä laajalti. Ja sitä varten me ollaan tehty erilaisia tämmöisiä osallistumisvaiheita tämän session aikana. Ja aloittaa ensimmäinen sillä, että me osoitteessa, mikä on tuolla oikeassa yläkulmassa. Näköjään 20 teistä on jo sinne löytynytkin. Ja siellä on tämmöinen kysymys, että mikä maidata on. Ja vastatkaa siihen kysymykseen. Katsotaan, mikä teidän käsityksenne tällä hetkellä tästä aiheesta on. Koska tämä on niin kuin, nyt kun tätä maidataa on vuoden verran esimerkiksi OKFn tiimoilta intensiivisemmin edistetty, niin ollaan huomattu, että tämä on aika paljon niin viestinnällinen ja kommunikointihaaste. Tämä löytää kirkkaita käsitteitä, voidaan olla samalla sivulla, niin olette lähtenyt tältä tämmöisestä monivalintakysymyksestä liikkeelle, että saadaan edes tässä tilassa ja siellä striimin takana olevat ihmiset niin samalle sivulle näiden käsitteiden suhteen. Eli tuonne screeniin, joka on maidata, sillä voi myös kommunikoida. Muuten lähettää viestejä näille meidän keynoteille ja keskustella ja lähettää linkkejä kaiken näköisiin perspektiiveihin laittaa tämän session aikana. Mut siellä on tosiaan ensimmäinen kysymys siellä, mitä maidata on. Ja aika kivasti meitä on 60 päässyt sisään ja varmaan ihan kaikki. Täällä varmaan on semmoinen palttialalla 80 ihmistä plus striimi, mutta ihan hyvältä näyttää. Ja tuloskin näyttää ihan suht hyvältä. Et jos käydään nyt, vaikka tässä vaiheessa uskaltaa jo aavistaa, että tämä kolmos vaihtoehto nyt voittaa tämän pollin. Ja se on ihan niin kuin positiivista, koska silloin me oltiin oikeasti. Tämä ei ollut mikään trivia tai kolta kysymys, vaan tässä oli ihan oikeasti oikea vastaus. Se oli tämä numero 3, eli mainataan ihmiskeskeinen tapa jaolle ja organisoida henkilötietoa. Tämä ei ole mikään oppikirjan määritelmä, vaan tämä on meidän ryhmän tekemä määritelmä. Yrittää päästä mahdollisimman konkreettisia ja kirkkaaseen, semmoisen helposti lähestyttävään määritykseen. Mutta sitten jos niin monesti huomaa, että sekoitetaan tuohon yleisesti henkilötietoa hyödyntäviin sovelluksiin, ja siellä tulee tämmöinen, niin että okei, on jostain ihmisten dataa ja sitten tehdään sovelluksia. Se on personal data, se on personal data application, se ei ole my data, se on eri asia. Sitten William tulee puhuttu Brittien tilanteesta, mitä siellä on tehty. Siellä se ohjelman nimi on MiData, eli siellä kirjoittaa MI-data. Ja sitten henkilötiedon anonymisointi on hirveän olennainen osa henkilötiedon hyödyntämistä, ja my data yksi semmoisia konkreettisempia use caseja on myös sitten niin kuin integroitua tämmöisiä erilaisia anonymisointia. Järjestelmiin, ja se on itse asiassa esimerkiksi yksi perspektiivi, mitä mä tulin tähän mukaan, mutta se ei ole myöskään maidata, se on vain yksi sovelluskena. Mutta se tässä lyhyesti tämmöisenä aktivointiharjoituksena ja kiitoksia osallistumista, jatketaan osallistumista ja taas sitten myöhemmin tässä lisää. Joo, eli kaikki tuntuu ymmärtävän, niin tässä turha oikeastaan niin kuin venkeläisen teoretisoida. Meillä tulee tosiaan puheenvuoroja, jotka katsoo tästä eri näkökulmasta. Ja miksi mä niin näen, että Suomi edelleenkin olisi se paikka, niin sillä tavalla on itse sen telekomenestyksen vanki. Eli mitä siinä tapahtui, niin mun mielestä oli siinä, että meillä oli regulaattori, joka oli viisas ja ainakaan estänyt sitä, että Suomessa syntyi sellaisia standardeja, jotka tietyllä tavalla tuli globaaleiksi. Ja tässä on ihan samanlainen tilanne, ja tämä on vielä isompi mahdollisuus, koska meillä on 7 miljardia asiakasta sille MyData-bisnekselle. Se on oltava globaali standardi. Ja miksei sitä voisi luoda? Ja tällaisessa maassa, jossa sivistystaso ja tietyllä tavalla tasa-arvokäsitykset on korkealla, ja me ei olla ehkä niin heliosentrisiä, että siellä on joku tsaari tai katolismi. Meidän rakenteet on enemmän tällaisia peer-to-peer. Niin se voisi olla siellä taustalla, että miksi Suomi on. Ja miksi siellä, niin kun, jos katsoo toinen juttu, mikä siinä oli tämä, että tämä homma pelasi yhteen. Eli interoperabiliteetti on tosi tärkeä. Eli nyt meidän pitää niin kun, hallinnon, yritysten, kansalaisten tavalla ja eri toimialojen yli toimii yhteen, jotta sitten ihmiset voi hyvin.
Ja nyt mä luovutusinkin jo ekan puheenvuoron tässä Nils Thorvaldsille, joka katsoo sitten, miltä toi Europarlamentissa tämä asia vaikuttaa. Ole hyvä, Nils.